On ilmeikäs sana, hyvämuotoinen, niin kuitenkin hieman kevyt kaula. Pystylapa, hyvä säkä, pitkä lanne, hieman luisu lautanen, lihaksikas takaosa. Jaloissa on riittävä luusto. Kaikki jalat on hieman hajavartaiset. Se kirii edestä ja takajalkojen liike on ahdas. Käynti on tahdikasta, melko matkaa voittavaa ja energistä. Ravi niin ikään tahdikasta. Siinä on hyvä perusmekaniikka ja se on rentoa. Se on kuitenkin vielä voimaton, hieman voimaton takaa. Meillä on muissa huomioissa, että täällä on hyvä ilme tällä hevosella, se on oikein miellyttävä. Pisteitä tänään 8, 8, 7, 8, 8, 39 pistettä ja nuorten hevosten toinen palkinto. Oho. Otetaan hanskan pois. Kiitos. Joo. Tässä on jotain äärimmäisen miellyttävää. Joo. Tämä on sitä modernia ratsuhevostyyppiä. Kenttähevosta ajatellaan. Ei pölyty idea. Ja voitko kysyä, mikä on aikataulu? Meillä olisi kelttashevonen, tuemani sanottiin, että tuossa olisi kaksi ennen meitä. Niin mikä tilanne tähän? Joo. Te haluatte tulla tänne, siis meillä ei ole muuta kuin aikaa. Teille muuta kuin aikaa. Niin. Nyt meillä on mun mielestä...